Tähänhän minä. No niin. Terve, terve, meikäläisen se nimi. Noksien tervetuloa uuden nime. Mitä? En mä halu puhelimeen. Mä oon tablettiin. No terve, terve. Niin kuin mä sanoin, tästä ei tuu varmaan kovinkaan pitkä live. Menossa hetkeksi tätille. Mutta muutama tunnin päästä tulee taas tunnin pituinen live. Joo. No varmaan turhaa live, mutta mitä se on eri pat siellä? Mitä se on eri pat? Pääosot säätti kauhean hiljainen. Niinhän se aina on. Koko ajan rimpataan. Ärsyttävää. Lähettiin kävelylle, vai olisikin saunapäivä. Niin mä päätin nyt lähteä tätiä morjestelleen. Missä olet? No tässä mä oon.
Eikö kertaa niillä 2-2 oli pis päässä ulkona. Joku poistaa mun viestit. Miten niin, kun mulla ei ole yhtäkään moderaattoreita. Sori nyt vaan. Että ei voi poistua, kun ei ole mulla yhtäkään moderaattoria. Ne poistuu. Varmaan sitten YouTube varmaan poistaa. En mä tarvii moderaattoreita, sori nyt vaan. En mä tarvii. Mulla on tabletti. Mä estelen sillä porukkaa. En mä oikein luota mun moderaattorin niinku työtä. En osaaks tehdä varmasti meidän työtä. En mä enää tarvii moderaattoreita. Mä oon itse itseni moderaattori. En mä tarvii moderaattoreita. No, sä sitten varmaan meet. Joo, tää liveäkin jää loppuja. Tää liveäkin loppuja. Kohta. Tää oli tämmönen pikku live. Mutta ilmeemalla tulee taas tunnin pitoinen live. Mä otin sitten mun kolmiojalakin mukaan, en tiedä miksi. Aika hassu juttu, että mä otin mun kolmion jalan messiin. Ilmeisesti lähtikin, kun on 0 katsoja. Kaimaa jotakin.
Ai että, ens kuussa menen kattoo tätä bändin livenä taas. Mynämäänä, tosiaan. Ai niin, nyt tulee toi osoite. Nyt täytyy olla varovainen, ettei osoite. Lipsahan liveen. En halua, että Jonnet tiedä, missä mutsi asuu. Mut joo, mä taitan nyt lopetella tähän ja nähdään taas uudessa livessä, joka tulee 20.30. Ja joo, se on moro.